Morjesta, morjesta. Nyt tartutaankin kiinni tällaiseen haasteeseen vaihteeksi. Eli Morten Tuubi YouTube-kanava teki tuossa hiukan aikaa sitten tällaisen spessu-videojakson juhlistaakseen 200 tilaajan täyttymistä. Onnea vielä sinne Mortelle tästä virstanpylväästä. Jos Morten Tuubin kanava ei ole tuttu, niin kannattaa tsekata. Siinä on mies, joka tietää musiikista, rockmusiikista melkoisen paljon, ja hän esittelee omia vinyylilevykokoelmistaan levyjä, ja mä olen ainakin viihtynyt niiden videoiden parissa, ja monesti siellä on sellaisia levyjä ja artisteja, mitkä itselle ei ole aina niin tuttuja, hieman erilaista musaa, eli mä oon saanut hyviä tärppejä vähän sivistää itseäni kuuntelemalla jotain muutakin kuin tätä 80-luvun heavy rockia, mutta pitemmittä puheitta Mortenin haaste oli esitellä artisteja ja bändejä, joiden toinen levy on koko uran paras. Tämä on hiukan haastavampi. Edellinen Morten haaste oli debyyttilevyistä, ja ainahan pidetään tätä toista levyä semmoisena vaikeana levynä tehdä artisteille. Pitää varmasti paikkansa, koska sitä debyyttiä pystytään, tai ollaan yleensä pystytty hiomaan pitemmän aikaa, ei välttämättä studioajan puitteissa, mutta niitä biisejä on tehty kuitenkin pitemmältä ajalta, ja tätä toista levyä joudutaan tekemään yleensä huomattavasti nopeammassa aikataulussa. Mutta kyllä sitten, kun vähän mietti, niin tämmöisiä artisteja alkoi löytymään itseltäkin hyllystä. Tietysti näistä voidaan olla eri mieltä, mutta mun mielestä nämä on näiden yhtyeiden toiset albumit ja heidän uransa parhaat. Ja lähdetään käyntiin näillä muutamalla CD-llä. Mulla ei ole näitä artisteja vinyylinä, mutta täältähän nousee tietysti Jebadistie, meikäläisen ainokainen Hurricanes-levy. Ei kun on mulla muuten se vinyylinä, se live-levy, se 80-luvun paluulevy. Joo, se löytyy, mikä taitaa olla aika haukuttu live, mutta tämä on tietysti legendaarisin Hurricanes-levy, mutta mun mielestä myöskin paras. Sen takia mä olen tämän aikoinaan hyllyyni hommannut. Mähän en ole mikään sekopäinen Hurricanes-dikkari, niin kuin voi arvata tästä, mutta kyllä mä tästä levystä tykkään. Tämä on aivan klassikko, ja kyllä mä tykkään Hurricanesin semmoisesta asenteesta ja tietysti sekä Ile Kallio, Albert Järvinen ja myöskin Janne Louhivuori, kaikki kovia kitaristeja ollut, ja tinkimätön Remun ja Kissen asenne sitten siihen päälle vielä, niin ihan loistavaa, mutta Roadrunner, Hurricanesin uran toinen, mutta samalla myöskin paras levy. Sitten toinen CD, tätä mä olen harkinnut nyt hommaavanikin. Tästä on tullut nämä vinyyli uusintapainokset aika vaikeasti ollut saatavilla. Eli puhutaan silloin Danzigista ja Danzigin tokalevy, Lucifuge, niin kuin suomeksi sanotaan. Tästähän on kahta kansiversiota. Toinen on tämä, mikä takakannessa on tämä Doors-asetelmalla tehty kansi, niin se taitaa olla mun mielestä siinä vinyyli uusintapainoksessa. Mun mielestä tämä mustavalkoinen ristirintakuvakin on tyylikäs, mutta Danzigin 4 ekaa levyä, kaikkihan on ihan timanttia, ihan tykkikamaa, mutta jos niistä nyt on pakko järjestykseen jotain laittaa, niin kyllä tämä kakkosalbumi mulle on se kaikkein paras. Näin on. Sitten hypätään vinyylipuolelle tästä, ja täältä tulee yksi kaikkien aikojen kovimpia naisrocklaulajia, Pat Benatar, ja Pat Benatarin toinen albumi, Crimes of Passion. Mun mielestä eittämättä se paras
Mä dikkailen oikeastaan näistä kahdesta ekasta Pat Benatarin levystä. Sitten sinne alkoi tulla semmosia, ehkä mun maku jopa liikaakin pop-vaihdetta, mutta tässä on sentään sopivasti vielä rockia mukana. Ja tässä on ihan timanttisia biisejä, jos ajattelee Treat Me Right, You Better Run. No iso hitti, Hit Me With The Best Shot, ja sitten varmaan, ainakin mun mielestä Pat Benatarin uran paras biisi varmasti on tämä Hell Is For Children, vakavalla sanomalla täräytetty, aivan huikea kipale. Pat Benatarin uran paras levy. Sitten tulee artisti, jonka ura, tämän bändin urahan on pitkä. Ja tästä voidaan varmasti vääntää peistä. Uskon, että monet on eri mieltä. On sen verran pitkä katalogi bändillä, mutta mun mielestä Black Sabbathin paras levy on heidän toinen levynsä Paranoid. Tää on niin svengaava levy ja koko bändi on ihan liekeissä, mutta varsinkin Billboard-rummuissa niin tällä levyllä se Billboardin rumputyöskentely, niin oksat pois, ja sisältäähän tämä tietysti aivan klassisia biisejä, tässä ei ole heikkoa hetkeä, silti tämä on erittäin monipuolinen levy, tässä on monenlaisia sävyjä ja biisejä, jos ajattelee jotain Electric Funeralia, Hand of Doomia, Rat Saladia, tämmöisiä, mitkä ei ole tietysti nämä hittibiisit Iron Man, Paranoid, Warpix, mutta sitten toisaalta Planet Caravan taas aivan toisen sävyistä meininkiä, mutta kerrassaan niin kuin upea levy. Sitä en kiellä, etteikö Black Sabbath olisi monia muitakin hyviä levyjä tehnyt, mutta jos pitää valita Black Sabbathilta yksi levy lautaselle, niin mulla se on Paranoidi. Sitten tullaan kotimaahan, ja no niin, arvatenkin tästäkään kaikki eivät ole samaa mieltä, mutta Hanoi Rocksin Oriental Beat on mulle ollut aina se tärkein Hanoi Rocks-levy. Tämä on nyt tämä uudelleen, tai niin sanotun alkuperäisen miksauksen, mikä katosi, niin siitä tämä uudelleen tehty painos, eli tämä 40-vuotis juhlapainos. Tykkäsin tietysti siitä alkuperäisestä soundeilla olevasta Oriental Beatistäkin, ja olin vähän skeptinen tämän suhteen, kun tämä ilmestyi, mutta kyllähän tämä sitten osoittaa, että ne biisit on hyviä, ja tämä niin kuin versio potkii vielä enemmän. Aivan mahtava levy. Komea uusinta julkaisu. Pitihän tämä hommata. Joo. Täällä oli vielä muuten, täällähän on juliste, en muistanutkaan. Katsotaan sekin vielä. Joo. Nuori nälkäinen bändi lähdössä juuri valloittamaan maailmaa. Ja sitten tietysti tästä Hanoi Rocksista niin kuin hypätään, no ei oikeastaan hypätä minnekään, vaan Michael Monroe. Ja kyllä, tämä on se jalokivi Michael Monroen solouralta, levy, joka olisi pitänyt myydä miljoonia Jenkkilässä. Tietysti Monroella itselläänkin oli vähän sormet pelissä, eikä niin vähänkään siinä, että kannattiko sitä nyt levyyhtiön kanssa sitten ruveta riitelemään ihan pikkunyansseista, mutta menneet on menneitä, niin vaan kävi sitten. Mutta tämä on levy, josta olisi pitänyt tulla huomattavasti isompi. Aivan timanttinen rocklevy. Vuoden 1989 Polygrammin julkaisema. Täynnä upeita biisejä, klassikkoja. Michael Monroe on tehnyt monta muutakin hyvää levyä, ja tietysti Demolition 23 on varmaan sitten se toinen niin kuin Michaelin, mutta sitähän nyt ei voida pitää hänen soololevynään, mutta
Nights Are So Longin jälkeen. Michaelhan itse puhui silloin, kun tämä ilmestyi, että tämä on niin kuin ensimmäinen soololevy, että Nights Are So Long oli tämmöinen niin kuin kansainvälinen demo, mutta ei, kyllähän se Nights Are So Long ihan virallinen julkaisu oli, että ymmärrän, että tässä vaiheessa haluttiin sitten, että tämä olisi se isosti maailmalle tunkeva ensilevy sooloartistilta. Upea levy, Michael Monroen soolouran timantti. Ja jatketaanpa. Sitten tämän hetken ehkä yksi maailman suurimpia rockbändejä, jos menestyksen kautta puntaroidaan. Ei ole Guns N' Roses, vaan tämä toinen, eli Metallica ja Metallican toinen albumi Ride the Lightning. Mulle tärkeämpi levy huomattavasti kuin Masters of Puppets, vaikka sekin hyvä levy on, mutta tässä se niin kuin nuorten nälkäisten jannujen tasonnosto debyyttilevyyn, mikä oli kyllä aseista riisuva Kill 'Em Allissakin on omat vahvuutensa ja sen kuuluu olla sellainen levy kuin se on, mutta tähän löydettiin niin paljon uusia kuvakulmia musiikkiin. Voiko niin sanoa? Onko musiikissa kuvakulmia? No, minä sanoin nyansseja, mitäs näitä on. Ja kyllä, Ride the Lightning, paras Metallica-levy. Ja sitten Amerikan maalla pysytään. Mennään bändiin nimeltä Mötley Crüe ja mötiköitten toka-albumi Shout the Devil. Dr. Feelgoodkin on aika lähellä tätä, mutta kyllä tämä on se mulle paras. Oi että komiat promokuvat ja imagollisestikin bändi oli tähän aikaan melko hurja. Ja myöskin kyllä tätä on tullut, mulla oli tämä alun perin C-kasettina, tämä vinyyli on tullut hankittua sitten myöhemmin, mutta ei heikkoa hetkeä juuri lainkaan, tai mitenkään juurikaan, vaan aivan timanttinen 80-luvun hevilevy. Shout at the Devil. Sitten Suomen maahan comebackinä, ja tätä levyä on mun kanavalla esitelty aikaisemminkin, mutta onhan se pakko napata tähän mukaan. Tästä mulla löytyy sitten myöskin CD-versio, PR-kyntin backseatti. Olen tästä sanonut, että tämä on mun mielestä ehkä paras soundisin rocklevy, Suomessa tuotettu rocklevy. TT Oksala on taikonut siihen sellaiset soundit, että kylläpä potkii. Ja kaikki natsaa tällä levyllä kohdilleen. Biisit, bändi, tuotanto, ihan kaikki. PR-kyntin paras levy, toinen levy, Backseat. Sitten täällä näyttää vielä 2 levyä olevan. Nämä on melkein näköjään, mä oon johonkin aakkosjärjestykseen nämä saanut, mutta sitten mennään Ritchie Blackmoreen ja Rainbow Rising. Rainbows on vähän sama juttu tietysti kuin tuossa Black Sabbathissa, että aika monen tyylistä heavy-musaa eri aikakausina, mutta kyllä tämä niin kuin niistä sitten se kaikkein vahvin levy itselle on. Ja uskon, että tähän mun mielipiteeseen voi moni muukin yhtyä ehkä, vaikka makuasioista kiistellä aina voikin, mutta kyllä tämä on vahva ja tässä on bändi, mikä Cozy Powell, ehkä mun mielestä maailman paras rumpali ever, todellinen niin kuin hevikannuttaja, voimarumpali,
Ja tällä se kyllä kuuluu, kun ajattelee, miten esimerkiksi Stargazer lähtee sillä Cozy Powellin voimalla. Valitettavasti Kotsy kuoli vähän liian aikaisin auto-onnettomuudessa. Oli muuten Saab-merkkinen auto, jolla ajoi tämän kuolonkolarinsa, mutta ikäviä sattumia, mutta onneksi sentään herra ehti aikas monella levyllä soitella. Ja kyllä ne on kaikki, aina kun lukee, että rummuissa drums, Cozy Powell, niin se on merkki laadusta. Se levy kannattaa ostaa. Kotsy ei petä. Joo. Ja totta kai Dio tässä vokalistina niin myöskin lataa niin keuhkot tyhjiksi, että hoho. Joo. Ja yksi levy täältä vielä putkahtaa, eli nyt käydään läpi Morten Tuupin kanavan haastetta bändeistä ja artisteista, joiden toinen studioalbumi on heidän parhaansa. Ja viimeisenä täältä tulee Skid Row, Slave to the Grind. Skid Rown debyytti on aivan upea, loistava levy, mutta kyllä tämä Slave to the Grind sitten vei vielä tämän niin kuin biisimateriaalin ja jotenkin soundillisestikin levyn. Tämähän on paljon vielä tymäkämpi, hevimpi levy verrattuna siihen debyyttiin. Se debyytti on enemmän semmoinen hard rock-levy, mutta tämä on heavy-levy. Vaikka täällä näitä balladeita on Wasted Timea ja In a Darkened Roomia, niin ne on kuitenkin niin semmoista tietyllä tapaa semmoista vähän synkkäsävyisempää balladia ja erittäin toimivaa. Upea levy, Skid Rown paras, Slave to the Grind. Ja se täytyy sanoa vielä, että monin paikoin jopa aika semmoinen vihainenkin levy, vaikka en tiedä mitä lässytin tässä, mutta leikataan tämä pois. Joo, mutta sellaiset oli meikäläisen lista tokakolevy, paraskolevy jutusta. Kiitos haasteesta Mortte Musahullulle. Jatka ihmeessä näiden loistavien videoiden tekemistä. Mä tiedän, että tämä on välillä vähän tämmöistä pöhköä hommaa, mutta ei anneta sen häiritä. Sulla on niin paljon tietoa päässä musasta, että niitä on ilo seurata niitä kanavia. Ja kiitos kaikille, jotka katsoitte tätä. Kiitos myös kaikille, jotka olette mun edellistä videota, tätä Kiskansio-hommaa kommentoineet ja tykänneet. Se oli jopa vähän yllättäväkin menestys. Sen myötä tuli kivasti uusia tilaajia. Mutta jos et ole tilannut tätä kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Musiikki edellä mennään. On tällä välillä kirjoja ja sarjakuviakin, mutta kyllä mä pääsääntöisesti tässä rock'n'rollin maailmassa pyörin. Tämän myötä mukavaa kesän jatkoa kaikille. Morjes!